Elintarvikepakkauksen tärkein tarkoitus on mahdollistaa tuotteen kuljettaminen mahdollisimman muuttumattomana tuotantopaikalta kulutuspisteeseen. Pakkausmateriaalilta edellytetään, että se suojaa tuotetta likaantumiselta, hapen vaikutukselta, kemiallisilta muutoksilta, kosteuden siirtymiseltä, vierailta hajuilta ja mekaanisilta vaurioilta. Pakkauksen tulee suojata sisältöä. Säilyttää tuotteen ravitsemukselliset ja makuun liittyvät ominaisuudet vähentää tuotehävikkejä suojaamalla tuotetta pilaantumiselta. Parantaa työskentelyolosuhteita tuotantolaitoksissa ja vähittäiskaupoissa. Haitata ympäristöä mahdollisimman vähän. Olla elintarvikekelpoista. Tuotteeseen ei saa siirtyä pakkauksesta eikä ympäristöstä haitallisia aineita, hajuja tai makuja. Pakkausalan valtamuovit ovat polyeteeni, polypropeeni, polyvinyyliklorini ja polystyreeni. Tyhjöpakkaaminen on edelleenkin suosituin pakkaustapa lihateollisuudessa. Käytössä on kaksi menetelmää: vakuumikammio-menetelmä syväveto syvävetovakuumimenetelmä. Rasia suljetaan vetämällä kalvorasian yli, kalvo poltetaan rasiaan kiinni ja näin pakkauksesta tulee tiivis. Rasiapakkaamisessa voidaan käyttää suojakaasuja tuotteiden säilyvyyden parantamiseksi. Käytetyt suojakaasut ovat typpi, happi ja hiilidioksidi. Pakkausmerkinnät Elintarvikkeen nimi Ainesosa luettelo Sisällön määrä Vähimmäissäilyvyysaika tai viimeinen käyttöajan kohta Valmistajan, pakkaajan tai Suomessa toimivan myyjän nimi, toiminimi tai aputoiminimi sekä osoite Alkuperämaa tai alue jos sen puuttuminen voi johtaa ostajaa harhaan elintarvikkeen alkuperän suhteen. Elintarvike, erän tunnus, säilytysohje tarvittaessa, käyttöohje tarvittaessa, varoitusmerkintä tarvittaessa. Juoman sekä kiinteän elintarvikkeen alkoholipitoisuus, jos se on juomassa enemmän kuin 1,2 tilavuusprosenttia ja kiinteässä elintarvikkeessa enemmän kuin 1,8 tilavuusprosenttia.